Moikka! Mun nimi on Elli ja mä toimin Avonilla kouluttajana. Tervetuloa tälle videolle katsomaan toukokuun parhaimpia uutuustuotteita ja tarjouksia. NutraEffects tuotelinja kokee kokonaisvaltaisen uudistuksen toukokuussa. Tuotelinjassa uudistuvat pakkaukset sekä niiden koostumukset. Ne on myös jatkossa jaoteltu ihotyyppien mukaan. Soothe eli rauhoittava herkän ihon linja sisältää puhdistus- ja hoitotuotteet herkälle iholle. Tuotelinjojen joukosta löytyy tuotteet jokaiselle ihotyypille rasvoittuvasta normaaliin ja ikääntyvään ihoon. Kaikki tuotelinjan tuotteet, kangasnaamioita lukuun ottamatta, sisältävät luonnollisen rauhoittavan raaka-aineyhdistelmän. Tämä raaka-aineyhdistelmä rauhoittaa ihoa ajan mittaan. Se sisältää kurkumaa, E-vitamiinia ja shea-voita. Ylipäätään suurin muutos NutraEffects-tuotesarjassa on se, että koostumukset sisältävät aikaisempaa enemmän luonnollisia raaka-aineita. Toukokuu on hyvä aika täydentää aurinkosuojatuotteiden varastot. Avon Care-linjan 15, 30 ja 50 suojakertoimen tuotteet suojaavat ihoa palamiselta sekä auringon aiheuttamilta ikääntymisen merkeiltä. Ihon palaminen aiheuttaa ikääntymistä sekä nostaa melanoomariskiä. UVB-suoja on aurinkotuotteissa se, joka suojaa ihoa palamiselta. UVA-säteet ovat taas niitä, jotka aiheuttavat iholle ennenaikaista ikääntymistä. Kaikissa tuotteissa on sekä UVB- että UVA-suoja. Pakkauksen suojakerroin merkintä kertoo tuotteen UVB-suojan ja UVA-suoja on aina vähintään 1/3 tästä UVB-suojasta. Tämä koskee siis kaikkia EU:ssa myytäviä aurinkotuotteita. Tästä päätellen siis, mitä korkeampi UVB-suoja tuotteessa on, sen paremmin se suojaa ihoa myös ennenaikaiselta ikääntymiseltä. Aurinkosuojatuotteiden käyttäminen ei estä ruskettumista, vaan se suojaa ihoa. Kun käyttää korkeaa suojakerrointa, rusketus saattaa näkyä iholla hieman hitaammin, mutta se myöskin tekee pysyvämmän rusketuksen ja näin ollen rusketus tavallaan häviää iholta hitaammin. Olkaahan siis kärsivällisesti ja turvallisesti auringossa. Minions-tuotesarja on ihana uutuus perheen pienimmille sekä hedelmäisiä tuoksuja rakastaville. Tuotesarja sisältää tuoksut pojille ja tytöille, keltaisen kylpymaalin, 2-in-1 shampoon ja hoitoaineen sekä huulivoiteen. Avon Care Aurinko-sarjassa on myös aurinkotuote Minion Squashilla perheen pienimmille 1,5-vuotiaasta eteenpäin. Vegaaninen Distillery-tuotesarja saa toukokuussa jatkoa, kun se täydentyy meikeillä. Toukokuussa uusina tuotteina ovat meikkipuuteri, luomivärit ja ripsiväri. Meikkipuuterista on saatavilla 6 eri sävyä. Lopputulos on kevyt ja luonnollinen. Jos haluat peittävämmän lopputuloksen, käytä meikkipuuterin lisäksi peiteainetta niissä kohdissa, joihin haluat enemmän peittoa. Levitä meikkipuuteri esimerkiksi kabuki-siveltimen tai viistopäisen contour-siveltimen avulla.
Tuotteen tummimpia sävyjä voit käyttää myös aurinkopuuterin tavoin ja tuoda kontrastia ja lämpöä iholle. Distillery luomivärit löytyvät 7 eri sävyssä toukokuun kuvastosta. Sävyt ovat maanläheisiä ja niistä löytyy sekä mattaisia että helmiäisiä koostumuksia. Levitä luomivärit normaalisti siveltimellä tai sormenpäätä käyttäen. Helpon smokey eye makein saat, kun levität yhden sävyn koko luomelle ja häivytät sen rajat häivytyssivellintä käyttäen. Distillery ripsivärissä on perinteinen ripsiväriharja. Se tekee ripsistä tuuheat, mutta jättää niihin luonnollisen lopputuloksen. Distillery ripsiväri lähtee helposti vesipesulla, mutta iholta se kannattaa puhdistaa kuitenkin vielä esimerkiksi miselliveden avulla. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla kerralla. Moi moi!